Mä oon Mikko Pelkonen ja tällä hetkellä toimin terveyskeskuslääkärinä Jämsässä ja täällä Tampereen seudulla Pihlajalinnan lääkärikeskuksissa. Mä oon itse tosi tyytyväinen siihen, että mun työnkuva on tosi monipuolinen. Pihlajalinnan kautta omaa työnkuvaa pystyy räätälöimään, pystyy kehittämään omaa osaamista ja Pihlajalinnan kautta on mahdollista näitä muita erikoisaloja tehdä ja saada sieltä erikoistumisiin palveluita. Ja toki, että on tosi tyytyväinen myös joustavuuteen ja mahtaviin työkavereihin erityisesti.